No niin, Teepul, Matti tästä taas, terve. Teepul, klubi täällä tuli katsella, ja meillä on tällä kertaa intialaiset mustaa teitä maistelussa, ja tästä tulee heti kuva, että kenellä Teepul klubista tulee tässä kuussa tämä tee. Ja tosiaan, intialaiset mustaa teitä, ja Intiassa on ehkä ne kaksi päällimmäisin tai niin kuin merkittävintä alueet teetuotanto on toi Darjeelingin alue, mikä on, se on siellä itäisessä Intiassa, ja se on semmoinen niin kuin Himalaja-alarinteella oleva alue. Ja sitten on Assamin alue, mikä se on myös siellä Itä-Intiassa, ja se on taas paljon matalampaa oleva alue. Ja Darjeeling tuottaa yleisesti ottaen semmoista kevyttä mustaa teetä, mikä on ehkä semmoista vähän hienovaraisempaa ja niin kuin miedompaa maultaa. Ja sitten taas Assamin alue, niin se on semmoista niin kuin aamupalateetä, semmoista niin kuin English breakfast, johonkin sekoitukseen voisi hyvin sopia Assam mukaan. Ja toki tietysti Assamin sit myydään myös niin kuin yhden teetilan teelaatuna sit myös. Ja niin ne on semmoisia niin kuin hyvinkin voimakkaita ja väliaikaisemmoisia tanniinisia teelaatuja. Ja nyt sitten niin tämä tee ei ole kummaltakaan niiltä alueilta, vaan taas semmoiselta Himachal Pradesh-nimisestä osavaltiosta, mikä on Intian pohjoisin osavaltio. Ja se itse asiassa on myös niin, että se on Himalaja-alarinteillä myös, että se Himalaja niin kuin tavallaan kulkee sitä Intian niin kuin pohjois-itäpuolta tavallaan. Ja se ulottuu sinne alueelle myös, missä sitten tämä on. Eli tämmöinen Himachal Pradesh-niminen osavaltio, ja sieltä tämä on Wah-niminen teetila. Ja meillä oli 2021 sadosta tämän Wah-teetilan teetä, ja se oli ensipoiminta, ja nyt on sitten 2022 vuoden ensipoiminta tältä samalta teetilalta. Eli oli erittäin suosittu tee, se 21 vuoden tee, ja sen takia mä yritin varmistaa, että mä saan tätä tänä vuonna, ja onnistusin saamaan. Tämä on hiukan erilainen, ehkä sekin oli sellainen niin kuin rikkolehtinen laatu, tässä on ehkä vielä hiukan pienempi toi lehti, ja mielestäni tämä oli ehkä ina halvempi laatu kuin se viime vuotinen oli tämä. Ja että tässä on hyvin paljon niin kuin samaa kyllä tuossa maussa ja tuoksussa, mutta oli ehkä vähän halvempi laatu tämä. Eli tuommoiselta näyttää toi lehti, eli se on tuommoiset niin kuin jokseenkin rikkonaiset lehteet, ei ole mitään ehjää, että tämä ei näytä niin kuin joltain kiinalaiselta mustaltteelta. Eli väri on tuommoinen aika tumma, niin kuin yleensä mustasta, ja siellä on vähän tuommoisia niin kuin vihertäviä, kellertäviä sävyjä sitten joukossa. Ja sen näköisteetä. Ja tässä on aika hieno niin kuin tämä tuoksu, että tämä muistuttaa paljon niin kuin Darjeelingin teetä kyllä, että että jos mun pitäisi niin kuin sokkona tätä vaan maistaa ja tuoksutella, niin mä sanoisin siihen suoraan, että tämä on varmaan joku Darjeeling, jos en mä niin kuin muuten tietäisi. Eli tämä tuoksu tässä lehdessä, se on sellainen niin kuin hyvin niin kuin voimakas, että se niin kuin hyppää ihan silmille. Ja mulla tulee vähän mieleen sellaiset niin kuin villikasvit, että jotkut niin kuin sellaiset villiyrtit ja sen tyyppiset sävyt ja villikukat. Ja se on aika sellainen niin kuin mehukas. Sitten se on samalla hiukan mausteinen ja semmoinen ihan hiukan paahteinen, mutta ehkä semmoinen niin kuin villikasvinen ja semmoinen niin kuin mehukas kukkaisuus. Ja sitten kyllä siinä on vähän semmoinen joku hedelmäinen, ehkä semmoinen rypäleinen sävy. Se on kanssa Darjeelingissa niin kuin hyvin niin kuin tyypillinen. Ja tästä löytyy vähän sitä samaa kyllä. Näin. Ja mä teen tuossa lasisesta teekannusta tällä kertaa tätä. Tehdään pieni huuhtelu tuosta hätäseen. Näin. Kaadetaan huuhtelua. Mulla on tosiaan tänne tee tarjoilu, mihin voi vaan kaataa vettä sisään. Siellä on tuonne muovilaatikko sisällä, niin se on ei pöytä lainehdi sen takia. Noin, sitten lehteä. Ja nyt tällaisten mustien teelaatujen kanssa, niin yleisesti mun suositus on, että toisin kuin jotenkin kiinalaisten teelaatujen kanssa tai japanilaisten kanssa, niin mun mielestä ei ole välttämättä hirveän hyödyllistä yrittää tehdä niin kuin montaa haudutusta. Et mun mielestä olisi parempi tehdä yksi semmoinen haudutus, mihin tulisi mahdollisimman pitkälti se kaikki makku, mikä siinä teessä on. Niin se olisi mun mielestä niin kuin tämän tyyppiseltä ehkä se paras tapa. Noin. Sitten kaadetaan vesi. Ja nyt mulla oli tässä 100-asteinen vesi. Että tämmöisillä ensipoiminnan niin kuin vaaleilla mustilla teelaaduille, niin jotkut tykkää käyttää matalampaa lämpötilat jotain 85-90. Ja ne on ihan ok. Että ihan niin kuin saattaa toimia ihan mainiosti myös sillä tavalla. Että se on vähän niin kuin makuasia. Että mä teen nyt sen takia 100-asella, että mä nyt yleensä teen kaikki mustatteet 100-asteisella vedellä. Ja sitten toiseksi, että mä aloin, että tässä haudutus kestäisi ihan hirveän kauan, niin sitten sen takia käytän myös tuota korkeampaa lämpötilaa. No, jos mä tuosta näytän hiukan, kun se tuosta lähtee hautumaan. Eli se on tuommoinen, niin kuin toi väri, niin se on tuommoinen niin hyvinkin tuommoinen niin kultainen ja tuommoinen vaalea. Että tosiaan tämä on kyllä niin kuin tavallaan luokitellaan mustaksi teeksi, mutta sävyt on kyllä hyvin niin kuin vaaleita. Että ja sitten kun tuo lehti tuosta hautuu, niin siinä on tuossa lehdessä niin semmoinen niin kuin aika vihreä väri kyllä. Että et ei ole mitenkään niin kuin erityisen niin kuin tumman näköistä teetä kyllä. Vaikka teknisesti onkin ajatellaan mustaksi teeksi. Ja noin, mä luulen, että mä olin ihan tyytyväinen tähän haudutukseen. Nyt sitten voi kaataa. Mulla on tässä mulla toi siivillä tässä kannus, niin tämä on kiinalaisilta ja suunniteltu, niin tässä tulee hiukan läpi lehteä.
ei ole kaikista tihein siivillä tässä kannussa. Ja toi väri, niin se on tuollainen niinku kellertävä oranssi, että se on niinku kyllä pääasiassa niinku kellertävä, mutta sitten se vähän kaartuu tai kääntyy tuollaisen oranssin niinku suuntaan. Noin, ja sitten tässä tämä haudutettu lehti, niin sävy on tuollainen niinku, tumman vihreä ja sitten vähän vaalean vihreä. Et se on tämä sekoitus vähän vihreä eri sävyjä. Ja se on aika semmoinen niinku, se on just semmoinen niinku kukkaishedelmäinen ja keksimäinen sekoitus. Ja siinä on jotain semmoista vähän niinku villiä, että tulee niinku villikasvit mieleen, ehkä enemmän kuin kukkakauppa. Ja oikein semmoinen niinku tiheä ulkokasvillisuus, niin sen tyyppinen sävy. Jos mä sitten tuosta näytän, niin eli tuossa maljassa, niin tosiaan tuommoinen niinku aika kalpea oranssi on toi väri. Ja tämä laatu, niin tämä oli FTG FOB 1 laatu, eli se on semmoinen niinku melko tyypillinen tämmöinen laatuluokitus näissä intialaisissa T-laaduissa. Et jos olisi sitten vähän ehjempi lehti, ehkä enemmän silmoin, niin sitten se olisi ehkä se S tulisi vielä siihen eteen. Ja näin. Mutta FTG FOB 1 oli nyt tämä. Aika kuumaksi tuli mun maljat. Jos mä kaadan hiukan pois teitä, niin päästään vähän nopeammin maistamaan. Eli sitten tuoksutellaan tässä maljassa. Ja siinä on jotain vähän samaa, että siinä on jotain semmoista niinku semmoista sitrushilloista sävyä tai marmeladimaista sävyä. Eli ja sitten yhä aika semmoisena niinku terävän raikkaana tuntuu just se villikasvisuus ja semmoinen sitruksisuuden yhdistelmä. Ja tässä teessä on toi, ja täällä vahteetilalla on toi lehden laatu on hirveän hyvä. Että et vaikka tässä on niinku, toi lehti on niinku melko silppust, niin tässä on hirveästi niinku makeut ja semmoista raikkautta tässä teen maussa. Että se on kyllä niinku hyvä puoli, että täällä teetilalla on selvästi niinku tosi korkeita se teemateriaali. Ja tuosta lehden rikkonaisuudesta huolimatta, niin tämä ei ole mitenkään erityisen terävä makusta, että pysyy itse asiassa yllättävän hyvin niin kuin aika pehmeänä tätä. Ja mä muistan siitä viimevuotisesta laadusta, niin siinä oli sellainen erikoinen niin kuin perunalastuinen sellainen rasvaisuus, ja se tässäkin hiukan erottu, että siinä on vähän sellainen niin kuin umamin sävy tai joku sellainen. Joo, oikein tämmöinen niin kuin kesäinen musta tee voisi sanoa tästä, että oikeasti on mulla kyllä tosissaan niin kuin mieleen tämä. Joo, ja sitten se on niin kuin, siinä on jotain semmoista niin kuin hirveän niin kuin semmoista ilmavaa tuossa tuoksussa, että sitten siellä jatkuvasti se on semmoinen makea ja sitten se ei tunnu tunkkaiselta niin kuin yhtään, vaan siinä on jatkuvasti semmoista niin kuin raikkautta ja ilmaa. Joo, mutta semmoinen intialainen musta tee tällä kertaa ei mitään, niin jatketaan ensi kerralla näillä. Se on moro.